Mun nimi on Viivi. Mä opiskelen filosofiaa yliopistolla. Ja aiheena on tosissaan Donna Harawayn antikapitalistinen ekofeminismi. Ja tässä taustalla pieni taideteos kuvaamassa Harawayn keskeisiä ajatuksia, tällainen naruleikit, jossa erilaiset lajit eläinten ja ihmisten välillä jollain tavalla yhdistyy ja luo jotain uutta. Mutta palataan tähän myöhemmin. Mä aloitan ekaksi turvallisemman tilan periaatteella, jota täällä luennolla noudatetaan. Musta olisi tärkeää, että puututaan syrjintään ja syrjivään kielenkäyttöön. Jos mä käytän jotain syrjiviä termejä tai on muulla tavalla käyttäydyn syrjivästi, niin mua saa kommentoida ja sitten mä toivoisin, että myös muiden käytöstä. Sitten kyseenalaistetaan omia oletuksia ja sitten vältetään sitä, että ylläpidettäisiin sanallisesti näitä oletuksia esimerkiksi sukupuolesta, osaamisesta tai muusta vastaavista. Sitten tiedostetaan oma asema ja mietitään sitä, että keneltä viedään tilaa, koska filosofiaa tehdään yhdessä. Meillä täällä osoittamassa kukaan omaa osaamista. Ja tämä on ollut mulle tosi tärkeä filosofiaa tehdessä, että muistaa sen, että tehdään yhdessä ja keskustellessa muistetaan jotenkin se, että keltä tilaa on historiassa viety ja kuka sitä ehkä jotenkin, kenelle se on vaikea ottaa. Sitten vielä sellainen huomio, että luento tosissaan striimataan. Jos tulee jotain kysymyksiä tai muuta, niin sitten saattaa olla, että teidän ääni kuuluu tuolla striimillä, mutta sitten voi myös pyytää ehkä paussille. Onko se mahdollinen? On, ja voidaan jossain vaiheessa ottaa kokonaan pois, että voi keskustella ilman. Joo. Eli sellaiset huomiot turvallisemmasta tilasta. Sitten esitelmän kulusta. Näkyykö tämä muuten hyvin? Näettekö te tuolta ylhäältä nuo tekstit ja kaikki? Joo. Mä aloitan kertomalla vähän Harawayn menetelmistä ja teoksista. Sitten sen jälkeen mä liikun antroposeenin, kapitaliseenin ja kotuuluseenin käsitteisiin ja yritän niitä vähän määritellä ja just Harawayn mukaisesti. Sitten mä käyn pienen hyppäyksen ehkä tietyllä tavalla ulkopuolella, ainakin tässä Staying with the Trouble-kirjasta, Kyborgi-manifestissa ja tarinan muuttamisessa, ja käyn siitä muutamia esimerkkejä myös Donna Harawayn ulkopuolelta. Ja sitten lopuksi mä esittelen vaihtoehtoisia tarinoita, mitä Harawayn esittelee, ja sitten myös tällaista anarkistista ekofeminismiä, joka on ehkä enemmän mun tulkintaa, mutta on myös Harawayn esimerkkejä siinä. Ja sitten lopuksi olisi aika kysymyksille ja keskustelulle. Saa tietty myös kesken kaiken kysyä kysymyksiä. Erityisesti jos on jotain termeihin liittyvää, mun ei ole tarkoitus puhua sellaisilla termeillä, joita ei ymmärretä, niin voi näyttää vaikka tällaista clarification-merkkiä. Ja ne ehkä saattaa tulla mulla vahingossa joskus sellaisia. Mutta niin, että kysymykset ja keskustelu, että tietty voi kesken kaikenkin, mutta sille on aikaa tuossa lopussa ja yritetään sellaiseen keskustelevaan tunnelmaan. Donna Harawayn, tässä on hänen kuvansa. Hän on emeritusprofessori Kalifornian Santa Cruz yliopistossa. Ja vaikka nyt on tuollainen vähän hassutteleva kuva, niin että on sinänsä varteen otettava tyyppi, mutta tekee aika eri tavalla filosofiaa ja tieteitä kuin monet muut. Hänellä on tausta biologiassa ja filosofiassa, ja se näkyy sen teoksissa. Olisiko silloin muistaakseni kädellisten tutkimuksessa biologiassa ja sitten filosofiassa on tehnyt tätä posthumanismia ja ekofeminismia. Ja posthumanismilla tarkoitetaan sitä, että hän niinku, siinä missä humanistit näkee, että tutkitaan ihmisiä ja tutkitaan ihmisten välisiä yhteyksiä, niin kuin vaikka humanistisessa tiedekunnassa on vaikka historia ja yhteiskuntatieteet ei tällä hetkellä ole, mutta esimerkiksi filosofia ja kielten tutkimus, niin jollain tavalla tutkitaan ihmisten käytöstä tai ihmisten luomia asioita, niin sitten posthumanismi on jotain niin kuin tämän ylimenevää, eli esimerkiksi ei enää jäädä jumiin vaan ihmiseen, vaan nähdään ihminen osana eliömaailmaa ja laajempana kokonaisuutena, niin sitten sen takia hän on posthumanisti, mutta omien sanojen mukaan hän ei ole posthumanisti, vaan komposisti,
mikä sitten on vähän sellaista hassuttelua. Tai, no ihan tosissaan se on kyllä komposisti, että kaikki sellainen ihmiskeskeisyys jollain tavalla pitäisi kompostoida. Ja sitten hän on ekofeministi, joka on niin kuin tosi pohjaava teema tälle. Voidaan siihen vielä palata, mitä se on. Metodeista Haraway ei noudata tutkimuksessaan perinteisiä akateemisia konventioita tai sitä, mitä akateeminen maailma on historiassa ollut ja mikä ehkä siellä jotenkin nähdään sellaisena rahoitettavan tai menestyksen arvosena. Se käyttää tällaista apuvälinettä niin kuin tarinoista ja skifistä, ja mitä se käyttää, niistä nimeä SF, joka on toi, se tarkoittaa spekuloivaa feminismiä, skifiä, string figures, jotka tarkoittaa näitä naruleikkejä, mikä oli siinä ekassa diassa, eli jotenkin se, että miten kaikki yhdistyy johonkin, mutta mikään ei yhdisty kaikkeen, niin sitten nämä naruleikit Haraway mukaan kuvastaa sellaista, miten luodaan uusia patterneja, ja joita niin kuin yksilöt ja olennot voi jollain tavalla niin kuin omaksua itselleen tässä haavoittuvaisessa ja haavoittuneessa maailmassa. Niin sitten nämä niin kuin SF, eli spekulatiivinen feminismi, skifi, string figures, ne jollain tavalla rikkoo sitä akateemista konventiot siinä, että niissä on jotain tarinallista. Hänelle on tosi tärkeää, että mitä me kuvitellaan, niin sillä on vaikutusta sitten totuuteen, millaisia maailmoja me voidaan kuvitella, niin sellaisia maailmoja me ainoastaan voidaan rakentaa. Ja sitten tässä on Audre Lorde, joka sanoo, että isännän työkalut eivät puranna isännän taloa. Eli tämä on tällainen feministinen lause siitä, että jos jotain on rakennettu patriarkaatin keinoin, niin sitä ei pureta patriarkaatin keinoin. Ja sitten ehkä samalla tavalla mä voisin kuvitella, että Haraway on sen takia valinnut nämä metodit, jotka lähtee feministisellä tavalla purkamaan sitä tieteellistä instituutiota, missä esimerkiksi naista on tutkittu, niin aivan silleen uusin työkaluin. Sitten tässä on esimerkki siitä, että mitä tämä SF on. Tässä on Terrapoliksen yhtälö maailman olemuksesta, olennoista ja humuksesta. Ja tämä on vitsi. Ja SF on usein vitsi. Haraway käyttää ironiaa paljon teoksissaan. Mutta mua kiinnostaa se, että mitä jos näitä vitsejä ottaakin silleen tosissaan. Ja tässä tietysti on ironia, tai silleen ironinen viittaus ja huumoria siitä, millaista meidän tiede on ja mitä me nähdään luotettavana tieteenä. Niin sitten tämä on tällainen multi-integraali yhtälö, mihin voi sitten vaikka itsekseen ehkä perehtyä tarkemmin. Mäkään tästä tarkemmin tiedä, mutta tämä on musta hyvä esimerkki siitä, että mitä on SF, string figures, speculative feminism, tai skifi. Ja joo, ehkä tällaisen kun pitää mielessä, niin sitten aukeaa selvemmin, että mitä sitten nämä SF-merkityt asiat täällä myöhemmin on. Ja lukiessa esim. Staying with the Trouble-kirjaa. Sitten mennään tuohon kirjaan, uusimpaan kirjaan. Staying with the Trouble, Making Kin in the Cthulhu Scene. Mä oon suomentanut sen Pysähdytään häiriön äärelle. Mutta mä oon nyt alkanut vähän epäillä, että se on ehkä vähän huono, koska Haraway korostaa nimenomaan sellaista liikettä ajassa, menneessä, tulevassa ja nykyisessä. Tässä näkyy, että miten Haraway yhdistyy tarina, taide ja tiede, miten ne kaikki on yhtä ja ihan yhtä lailla tieteellisiä ja tutkimuksellisia asioita. Hän tekee paljon yhteistyötä taiteilijoiden kanssa, tutkijoiden kanssa, mitä hän itsekin on. Ja sitten käyttää myös olemassa olevaa tarinaa. Musta tässä pitää muistaa, että kuvitteleminen on aina poliittista. Eli kaikki, mitä me kuvitellaan olevan mahdollista, niin sillä on poliittinen suuntaus, mikä tarkoittaa myös niin kuin normatiivisuutta. Eli sitä, että kun me tehdään mitä tahansa, niin silloin jonkinnäköinen arvo, että miksi me halutaan tehdä tietyllä tavalla, niin sitten normatiivinen on niin kuin deskriptiivisen vastakohta siinä mielessä, että se ei ole jotain kuvailevaa, vaan se on jotain ohjaavaa johonkin tiettyyn suuntaan. Ja sitten feministisessä tieteen filosofiassa yleensä tunnistetaan, että tutkimus on aina normatiivista, eli ei ole olemassa sellaista tutkimusta, joka ei ottaisi millään tavalla poliittisesti kantaa, vaan sillä on aina merkitystä, mitä me tutkitaan, mikä me nähdään tiedon arvoisena tietona, että esimerkiksi, että onko
tiedon arvosta tutkia vaikkapa kaikkia valkoisia seiniä ja että mikä, vai onko tiedon arvosta tutkia vaikka planeettoja esimerkiksi, niin meillä on aina kaikki arvovalintoja siitä, että mikä on tutkimuksen arvosta. Ja siksi myös mun mielestä Harvey kyseenalaistaa sitä tutkimuksen niin kuin arvorakennelmaa ja lähtee tekemään tarinan, taiteen ja tieteen kautta. Ja hänelle tosissaan on tyypillistä ironia ja yhteiskunnallinen kritiikki, mikä on jatkuvasti läsnä. Oikeastaan niin kuin ehkä myös hyvä muistaa, että hänellä on tausta vasemmistolaisessa politiikassa ja marksilaisuudessa paljon sieltä lainaa, tai kriittisestä teoriasta lainaa tai hyödyntää tekstejä ja keskustelee niiden kanssa. Sitten mitä hän niin kuin kysyy tässä, että mitä tämä häiriön äärelle pysähtyminen tarkoittaa, niin se tarkoittaa, että se on vastaus sille, että miten ihmisen tulisi toimia, kun poliittinen individualismi ja ihmiskeskeisyys eivät riitä ajattelun välineeksi. Eli tämä pysähtyminen häiriön äärelle on jonkinlainen vastaus kaikelle sille kriisille, mikä on tällä hetkellä meneillään. Esimerkiksi tuo antroposeeni ja kapitaloseeni, mikä käsitellään seuraavaksi, ja että se, että pysähdyttäisiin häiriön äärelle, niin tarkoittaa sitä, että me jollain tavalla toivuttaisiin yhdessä ja oltaisiin yhdessä ja sillä tavalla selvittäisiin näistä kriiseistä. Ja sitten nimenomaan, koska tässä on posthumanistinen lähtökohta, niin me nimenomaan oltaisiin yhdessä kaikkien eliöiden kanssa. Ja että ihminen ei ole jollain tavalla ylempänä kuin muut. Ja sitten siihen viittaa myös tuo Making Kin into Cthulhuun, että luodaan jonkinlaisia yhteyksiä, jonkinlaisia sukulaissuhteita, ikään kuin kinship on englanniksi. Joo, ja sitten mennään näihin käsitteeseen, mitkä tosissaan Harvey näkee näinä poliittisina individualismina ja ihmiskeskeisyyden ongelmina. Hän kritisoi antroposeenia ja kapitaloseenia. Antroposeeni on käsite, joka tarkoittaa, se on nimitys ajanjaksolle maapallon historiassa, jolloin ihmisen toiminta vaikuttaa merkittävästi maapallon biologisiin, kemiallisiin ja fysikaalisiin prosesseihin. Antroposeeni on aika yleisesti käytetty termi siitä, että kun me mietitään, mikä on ilmastonmuutoksen syy, niin sitten todetaan, että se on ihmiset ja ihmisen toiminta. Ja sitten, mutta kuitenkin Harvey kritisoi sitä, että tämä termi on ainoastaan käytössä niin kuin älymystöllä tai intellektuaaleilla, jotka on hyvinvoivista luokista ja alueilta, ja sitten se ei niin kuin oikeasti kuvaile sille ilmastoa tai maata tai sitä jotenkin aluetta, mistä ihmiset pitää huolta, eikä etenkään niin kuin, alkuperäiskansojen näkökulmasta. Eli tästä antroposeenin käsitteestä herää kysymys, että kenen toiminta on aiheuttanut ilmastonmuutoksen. Että onko se todella ihmiset vai onko se niin kuin tietyt ihmiset? Ja että onko kaikki ihmiset vastuussa ympäristön muutoksesta ja ympäristökriisistä? Ja siihen usein vastauksena kuuluu kapitaloseeni, mikä nyt ehkä sitten on vähän harvemmassa, mutta että vastuussa olisi nimenomaan kapitalistit, omistava luokka, rikas luokka. Tässä on tällainen meemi, missä tällainen ehkä jonkinlainen ekofasistinen lausahdus siitä, että oikeasti mitä edes ei kannata yrittää tehdä mitään, koska ihmiskunta on maapallon sairaus. Ja sitten tässä on alkuperäiskansojen edustajat, jotka sanoo, että puhu vain omasta puolestasi. Eli jotenkin se, että vierittää syyn koko ihmiskunnalle, niin siinä on aika ekofasistisia piirteitä, koska ihmislaji ei luonut tätä kriisiä. Ihmislaji on ollut maapallolla vaikka kuinka pitkään, ja tämä ilmastokriisi on alkanut viimeisen parin sadan vuoden aikana. Ja sen takia tämä kapitaloseeni kohdistaisi paremmin sen, mikä kriisi meillä on meneillään, niin siihen paikkaan, mihin se oikeasti kuuluu. Ja sitten niin, kapitaloseenin mukaan ilmastokriisi johtuu kolonialismista ja kapitalismista puhtaasti. Mutta Harvey kritisoi tätä termiä myös sen takia, että on deterministinen, eli tässä olisi joku tietty ehkä marksilainen suuntaus, että miten materialistisesti tai historian materiaalisuudessa työväenluokka valtaa ylemmän luokan, niin sitten hän kritisoi sitä, että tässä on joku deterministisyys, että nyt me vaan ollaan kapitaloseenissä, mikä sitten voi johtaa siihen, että
joko meidän pitää jatkaa kapitalismin niin kuin systeemeillä ja vaikka teknologialla kehittyy, tai sitten me voidaan luovuttaa toivoa, että kapitalismissa mikään ei tule ikinä toimii, tai sitten me voidaan niin kuin tietysti taistella kapitalismia vastaan, mutta sitten harvein jollain tavalla kritisoi sitä myös sellaisesta, että tässä on niin kuin liian deterministinen tämä suuntaus, mikä ehkä mulle on vielä vähän silleen hämärä, että miksi tämä kapitaliseeni on niin hankala, mutta ehkä se ei niin kuin samalla tavalla kritisoi tätä kuin tuota antroposeenin käsitettä, että enemmän tässä on, niin kuin, tämä on sitaatti Haraveelta, että nämä skandaalit, joita kutsumme antroposeeniksi ja kapitaliseeniksi, ovat viimeisimpiä ja vaarallisimpia ja tuhoavia voimia. Elää yhdessä ja kuolla yhdessä toistemme kanssa, kun Cthulhu-seenissä on vastaus ihmiselle ja pääomalle. Elikkä jollain tavalla se, että me ajatellaan maailmaa kapitaliseenin ja antroposeenin kautta, tai ilmastonmuutosta tai ympäristönmuutosta antroposeenin ja kapitaliseenin kautta, niin siinä on hänen mielestä jotain niin kuin vaarallista, että nämä on niin kuin vaarallisia ajattelun välineitä. Ja sitten hän tuo tähän esille sitten tämän Cthulhu-seenin käsitteen, joka käydään seuraavaksi. Mutta tässä on minusta aika keskeistä jotenkin tämä kapitaliseenin, miksi se ehkä vastustaa tätä, on tämä, että toivottomuus, kyynisyys ja optimismi eivät muuta maailmaa. Mikään näistä ei hänen mielestä muuta maailmaa, mitkä ehkä voidaan sitten liittää tähän. Joko siihen, että kapitalismi on kaiken vika tai kapitalismi on kaiken ratkaisu, niin jollain tavalla hän pyrkii sitten ehkä luomaan jotain uudenlaista käsitettä tämän tilalle. Tai ehkä jotain, millä me ylipäästään nämä kapitaliseenin ja antroposeenin ongelmat. Sitten mitä on Cthulhu-seeni? Tässä on nyt aina mun englanninkielinen lainaus. Mä oon yrittänyt suomentaa kaiken. Tämä menee tällä tavalla, että the unfinished Cthulhu-scene must collect up the trash of the Anthropocene and exterminis of Capitalocene and chipping and shredding and layering like a mad gardener make a much hotter compost pile for still possible pasts, presents and futures. No, tämä on edelleen tätä SF, string figures, speculative feminism, spekulatiivista feminismiä, eli hän tässä on tietyllä tavalla fiktiota, mutta ihan yhtä lailla tämä vaikuttaa maailmaan ja todellisuuteen. Ja suomeksi mä oon kääntänyt tänne, että Cthulhu-seenin tehtävä on kerätä antroposeenin ja kapitaliseenin roskat. Cthulhu-seeni on kuin hullu puutarhori, joka rikkoo ja kerrostaa roskat kuumaksi kompostiksi, jotta menneet, olevat ja tulevat maailmat olisivat edelleen mahdollisia. Eli Harvey usein käyttää tällaisia metaforia, missä jollain tavalla kompostoidaan ihmisyys osaksi muuta maailmaa ja kaikki, mitä ihminen on ikin tehnyt, ja muistuttaa siitä, että me kaikki ollaan jollain tavalla yhteyksissä johonkin, ja jollain tavalla meidän ehkä pitäisi enemmänkin yhdistyä maan ja sen olemassa olevan kanssa, ja se on jollain tavalla ratkaisu siihen ympäristökriisiin, mikä meillä on tällä hetkellä meneillään. Ja hän puhuu sellaisesta, että me kaikki ollaan jonkinlaista humusta tai niin, että ihmiset on jollain, tai ei ihmiset, koska niin kuin nimenomaan hän ei puhu ihmiskeskeisesti, vaan tässä niin kuin pitää ottaa huomioon, että miten tämä shipping and shredding niin muuttaa kaikki järjestykset siitä, mitä me ollaan totuttu näkemään, ja millaisessa järjestyksessä ihminen, eläin, luonto on. Ja joo. Sitten Cthulhu-seeni on vaikea sana ja ehkä vähän hassu sana, mutta Haraway sanoo, että tämä on ihan itsestään selvä ja helppo sana, mutta tämä on myös tätä SF-meininkiä. Cthulhu-seeni tulee kreikan kielen sanasta kotonios, ja se tarkoittaa merestä ja maasta, meressä ja maassa, meren ja maan alla, eli kaikkea tätä samaan aikaan. Jollain tavalla Haraway on pyrkinyt täällä kuvailemaan sitä, että mitä sille meidän ympäristökriisi, mikä se kokonaisuus on siihen, mikä meillä on johtanut, ja myös se ympäristökriisin ulkoinen asia, ja mitä on tehtävissä. Mutta hän niin kuin kuvailee täällä jollain tavalla kaikkea, joka on tällä hetkellä ja menneessä ja tulevassa. Ja hänen mielestä Cthulhu-seeni on kuvaavampi tarina tälle nykyiselle maailmantilalle, jossa siinä ei ole keskiössä ihminen, vaan biottiset ja abioottiset voimat,
Ja nimenomaan sen ymmärtäminen, että ihminen ei ole millään tavalla erikoinen muista lajeista, mutta ihminen silti on kykeneväinen toimimaan tässä Cthulhu-seenin aikakaudessa. Ja tämä on tietyllä tavalla vähän epämääräinen, että eikö tässä voisi käyttää vaikka sanaa maailmankaikkeus tai joku sellainen niin kuin maapallon historia tai ylipäätänsä kaikki mitä on. Mutta sitten Haraway on erityisesti halunnut tuoda tämän mukaan luultavasti sen takia, että silloin ne tarinat liittyy siihen menneeseen ja tulevaan ihan yhtä lailla, koska silloin väliä, millä tavalla me kerrotaan meidän menneestä ja siitä, miksi tämä ilmastokriisi on tullut, koska se vaikuttaa meidän yleiseen siihen, miten me käsitetään maailma ja millainen tämä yhteiskunta ja luonto on, koska me ollaan osa tämän muuttamista meidän tarinoilla. Tässä pitää muistaa, että Cthulhu-seeni on kesken, se on jonkinlainen prosessi, ja siihen kuuluu aina toivo ja toiminta, mitä sitten noihin antroposeeniin ja kapitaloseeniin ei Haravein mukaan kuulu. Sitten, mikä tässä on keskeistä, niin Haravein mukaan tarinan pitää muuttua. Eli jollain tavalla se tarina, mitä me kerrotaan vaikka antroposeenin ja kapitaloseenin käsitteillä, niin sen pitää muuttua. Hän tosi usein kertoo, että sillä on väliä, millä ajatuksilla me ajatellaan ajatuksia, millä tarinoilla me kerrotaan tarinoita, millä tiedolla me tiedetään tietoa ja millä maailmoilla me maailmallistetaan maailmaa ja tällaisia asioita. Eli jollain tavalla se, että miten me kerrotaan tarinaa, on erittäin keskeistä sille, millainen maailma meillä on. Ja tässä usein hän puhuu siitä, että tällä hetkellä me kerrotaan yleisesti etenkin länsimaissa antroposeenin ja kapitaloseenin tarinaa. Ja se kertoo siitä, tai me kerrotaan näillä tarinoilla siitä, että mitä on tapahtunut ja mitä tapahtuu ja miksi on tapahtunut. Ja jollain tavalla hän niin kuin muodostaa tästä, että tämä niin kuin meidän pitäisi luoda uudenlainen naruleikki, jossa on enemmän yhteyksiä eri paikkoihin, eli on enemmän yhteyksiä ihmisten yli ja ihmisten välillä ja niin edespäin, että tämä tarina muuttuisi ikään kuin, että me kaikki Cthulhu-seenissä kerrotaan sitä. Ja yksi näistä tarinoista on se, että ihminen kehittyy teknologian mukana. Haravei sanoo, että antroposeeni ja kapitaloseeni aiheuttaa kaksi kauhukuvaa. Toinen on se, että toivo on menetetty, ja toinen on se, että teknologia korjaisi kaiken. Eli nämä tietyllä tavalla vastaa siihen, että jos kerta ihminen on vaan tuhonnut kaiken, niin sittenhän meidän pitäisi menettää toivo ja ihmisten jotenkin hävittää ihmiset tältä planeetalta. Ja sitten toisaalta, jos me uskotaan kapitaloseeniin, niin sitten me saatetaan uskoa, että me voidaan kapitalismin keinoin esimerkiksi teknologialla jatkaa asioiden korjaamista. Sitten jotenkin tästä teknologiakritiikistä mennään kuitenkin kyborgimanifestiin, tai manifesti kyborgeille, joka muistuttaa, että Haravei kuitenkin edelleen puhuu teknologiasta, ja musta tässä on kiinnostavaa, että tuleeko tässä ristiriita siitä, että jos hän kerta sanoo, että usko teknologiaan on kauhukuva, mutta eikö sitten nämä kyborgit ole kauhukuva, jos hänellä kertaa on tällainen teos kuin manifesti kyborgeille. Ja no mun mielestä ei, hän on niin kuin aina ollut, ei ole teknologia vastainen, mutta näkee erittäin isona uhkana jotenkin pelkän teknologian kehityksen. Haraveille ei ole mitenkään perinteinen teknologiamääritelmä. Hänelle yhtä lailla elektroniikka on teknologiaa, tai kirjoittaminen, tai stressi, mitä ihmiset kokee, ne on kaikki jollain tavalla ihmisen kehitystä tai liittyy jotenkin ihmisen luomiin asioihin tai ja sitten jollain tavalla vaikka työn järjestäminen tietyllä tavalla on teknologiaa ja tästä ehkä Haravei paljon usein lainaa Ursula Le Guinia ja sillä hänellä on sellainen teos kuin Carrier Bag Theory of Fiction eli siinä jotenkin hän tai siinä ajatellaan että maailman ensimmäinen teknologia olisi jonkinlainen laukku tai joku millä kuljetetaan asioita eli teknologia on ehkä Haraveilla paljon kaikkea muuta, ja se ei välttämättä liity aina kehitykseen, ja näkee myös teknologian tosi hyvänä asiana. Hän esittää tällaisen jonkinlaisen science fiction-meiningin, missä ihminen on aina koneen ja organismin hybridi, koska me eletään tällaisessa maailmassa, missä me eletään. Se ei tarkoita, että me
välttämättä automaattisesti sitä, että kännykkä olisi meidän jatke meidän elämässä, vaan nimenomaan sitä, että miten silleen muutokset maailman historiassa on vaikuttanut meihin ja teknologiaan, ja sitten mitä kautta se on esimerkiksi sorrettujen asemaan vaikuttanut, ja millä tavalla me toimitaan ikään kuin osa jotain konetta koneiden kanssa, mutta sillä tavalla, että ne on jollain tavalla ikään kuin pakotettu meihin, että kyborgi ei ole valinnut olla kyborgi, vaan sitten... Ja hän niin kuin erityisesti kuulostaa, että niin kuin naiset ja rodullistetut ihmiset ja kolmansissa maailmassa asuvat ihmiset olisivat niin kuin kyborgeja. Hän esittää, että kyborgeja käytetään rasistisiin motiivein osana kapitalistista tuotantoprosessia. Esimerkiksi jonkun tehdastyöläisen sormet on osa teknologista koneistoa, jolla me tuotetaan. Ja että se on ihan yhtä lailla kone kuin joku fyysinen elektroninen aparaatti. Ja että ihminen on jollain tavalla välttämättä jotenkin teknologisoitunut. Mutta sitten hän niinku nimenomaan korostaa sitä, että sillä kyborgiudella jollain tavalla niinku pyritään sortamaan ja sillä, että joku on osa jonkinlaista koneistoa. Mutta hän on sitä mieltä, että sorrettu kyborgi voi hyötyä teknologiasta tiedostamalla oman synteettisen ulottuvuutensa. Esimerkiksi kyborgi voi kirjoittaa, tunnistaa sen, miten hänen kehoa. Tässä on nimenomaan keskeydessä, että tässä puututaan jotenkin siihen kehoon, mikä ihmisellä on ja miten se saattaa olla jotenkin teknologisoitunut jonkinlaiseksi välineeksi. Mutta sitten myös teknologia, jota meillä on, niin sitten keholla me voidaan hyödyntää sitä esimerkiksi kirjoittamalla tai sitten ihan elektronisen laitteiden välillä. Mutta tässä on myös ehkä, miksi Harvey haluaa esittää esimerkiksi naisen kyborgina, on se, että sukupuoli ei ole biologista eikä essentiaalista. Eli sukupuolessa ei ole mitään, mikä olisi sen olemus, vaan jollain tavalla. Eikä se välttämättä tule ulkopuoleltakaan, mutta sukupuoli ei ole mitään sellaista, että naiset on aina tällaisia ja miehet on aina tällaisia, vaan tämä kyborgius ehkä kuvaa jotain sitä, mitä sukupuoli voisi olla tässä maailmassa. Mut joo. Ja tässä on lainaus Haravelt taas. Suurin ongelma kyborgien suhteen on tietenkin se, että he ovat militarismin ja patriarkaalisen kapitalismin lehtolapsia, valtiososialismista puhumattakaan, mutta aviottomat jälkeläiset ovatkin usein äärimmäisen uskottomia alkuperälleen. Heidän isänsä ovat loppujen lopuksi toisarvoisia. Eli jollain tavalla, että kyborgi on syntynyt tämän yhteiskunnan, kapitalismin, antroposeenin, militarismin, patriarkaatin myötä. Naisesta on tullut, esimerkiksi naisesta siis, on tullut sellainen kuin se on tässä. Voidaan myös intersektionaalisesti soveltaa kaikkia muita sorrettuja ryhmiä, että kuinka jostakin on tullut sellainen kuin se on. Mutta Harvey haluaa tällä kyborgiudella muistuttaa, että meillä on edelleen tietoinen toimijuus siitä, että me voidaan olla uskottomia meidän alkuperälle sille, mikä on luonut tämän kyborgin tai tämän sorretun luokan tai sorretun ryhmän ja jollain tavalla sen historian muistaminen, että miten se voi kuitenkin muuttua. Mun mielestä tämä manifesti kyborgeille ei tarkoita kuitenkaan esimerkiksi ilmastonkorjausta tai sellaisia asioita, että teknologia automaattisesti on kaikkeen ratkaisu. Ja siitähän niin kuin Harvey puhuu tuolla, pysähdytään häiriön äärelle kirjassa, että teknologian niin kuin liiallinen usko on vaarallista. Ja tässä on just kuva, koska tämä italiankielinen tai espanjankielinen käännös tästä manifesti kyborgeille, niin siinä on tuollainen ehkä kuvaava kuva siitä, mitä Harvey näkee kyborgina, jonkinlaista yhteyttä silleen maailmaan ja teknologiaan, ihmisyyteen, kehoon, eläimiin, luontoon ja kaikkeen siihen, mitä Cthulhu-seenissä tapahtuu. Eli kyborgi voi hyödyntää teknologiaa, ja tässä nyt tämä ihminen esimerkiksi kirjoittaa, mikä hyödyntää teknologiaa. Mutta tässä voi miettiä, että tarkoittaako tämä, että meidän kyborgeen tulisi hyödyntää teknologiaa ekologisen kriisin ratkaisemiseen. No ihan varmasti joo. Ja Harvey aikuiseen puhuu sellaisista yhteistyökuvioista, missä on sekä eläimiä ja
koneita ja ihmisiä ja että nämä kaikki tekee yhdessä asioita, mutta sitten ongelma on siinä, jos ihminen on jollain tavalla ylivertainen ja kokee, että koneet voi jollain tavalla niin kuin muuttaa tai jollain tavalla pelastaa tämän maailman, niin siinä on niin kuin ongelma. Hän enemmän näkee sellaisen yhteisen toiminnan keskiössä. Ja sitten mun mielestä tässä on myös kiinnostavaa, tai muistaa se Audre Lordin sanonta, että isännän työkalut eivät pura isännän taloa. Eli jos me uskotaan teknologiaan ihan silmittömästi, niin sitten se on samankaltaista kuin uskominen isännän työkaluihin, mikä tietysti ehkä jonkun mielestä voi olla oikeutettua tai sitä, mitä meidän tarvitsee tehdä. Mutta Harvey on sitä mieltä, että tarinan on muututtava, että meidän on jollain tavalla muutettava sitä tarinaa, miten me kerrotaan maailmasta, millainen on kapitaliseeni ja antroposeeni. Ja että nimenomaan kapitalismi niin voi, tai jollain tavalla kapitaliseeni, me tarvitaan kaikkea tätä innovaatiot ja kaikkea teknologiaa, mutta se ei voi olla pelkkä jotenkin se, että tarina jatkuu sillä tavalla, millä se on alkanutkin ja mikä onkaan aiheuttanut täällä. Tai paljon on esimerkiksi niin kuin kapitalistiset keksinnöt on sitten aiheuttanut kriisiä täällä, miten meidän maailma on sellainen kuin se on ja mitä sitten, jos niitä samoja käytetään sen purkamiseen, niin että ratkaiseeko se koko kriisiä. Ja hän puhuukin siitä, että kyborgi ei ole sama kuin teknofiksaatio, eli se, että uskoo täysin teknologiaan, on täysin eri asia kyborgissa, koska kyborgissa on myös inhimillisyyttä ja elämää. Sitten tässä nyt jotain uusia esimerkkejä ilmastokorjausjutuista, mistä joskus näkee ja kuulee. Ja et, tarkoittaisiko tämä Harvein sitten manifestikyborgeille tätä? En tiedä, mutta en myöskään välttämättä usko, koska siinä on niin vahva teknologinen niin kuin usko. Sitten tässä on pieni esimerkki, joka poikkeaa Harveista, on tämä Eric Higgs, joka on puhunut teknologista ennallistamista vastaan. Hän esittää niin kuin kaksi vaihtoehtoa, teknologinen ennallistaminen ja fokaalinen ennallistaminen. Ja että fokaalinen ennallistaminen olisi parempi vaihtoehto teknologiselle ennallistamiselle. Mikä ennallistaminen voi nyt olla sitä, että muutetaan maailmaa sellaiseksi, mikä se on joskus ollut ennen ilmastokriisiä, tai sitten se voi tarkoittaa jotain viime hetken korjauksia siihen, miten me voitaisiin jatkaa maailmaa samalla tavalla, kun voidaan kaataa lisää metsiä ja samalla ennallistaa uusia metsiä. Teknologista ennallistamista kuvaa kaupalliset projektit, erikoistuneet yritykset ja tieteellinen determinismi. Ikään kuin tiede voisi saavuttaa jotain lopputulosta ja se automaattisesti saavuttaisi lopputulosta, niin se tarkoittaa tuo tieteellinen determinismi. Ja tähän kuuluu ihmisen ylimielisyys, että jos jotain tuhotaan, niin se voidaan aina jälleen rakentaa. Ja Higgsin mukaan teknologinen ennallistaminen johtaa hypertodellisuuteen, jossa käsityksemme ympäristöstä teknistyy ja tuotteistuu. Mutta sitten tämä fokaalinen ennallistaminen liittyisi enemmän yhteisen osallistamiseen ja paikalliseen kulttuuriin, ja jollain tavalla siinä pyrittäisiin isompaan kuvaan, missä tietyllä tavalla teknologia on ehdottomasti osa, mutta se sitten Higgsin mukaan eroaa tästä teknologisesta ennallistamisesta. Ja tässä on keskeistä huomioida historian ja politiikan vaikutukset siihen, missä me eletään ja mitä meidän tulisi tehdä normatiivisesti. Tästä esimerkkeinä Donna Haraway on, se usein korostaa tällaisia ihmisen, eläimen, aparaattien tai koneiden yhteistyötä. Hän esimerkiksi ihan ekassa luvussa tuossa Pysähdytään häiriön äärelle -kirjalle Staying with the Trouble, niin puhuu tällaisesta pulublogista, jossa pulut, ihmiset ja koneet muodostaa sellaisen tiimin, jolla tutkitaan maailmaa. Ja että siinä on jotain sellaista, mikä Haraway kiinnostaa, että millä tavalla koneet hyödynnetään. Ne on osa tiimiä ja yhtä lailla ihmiset muodostaa tiimejä. Tai ihmisten on muodostettava tiimejä myös muiden kuin pelkkien koneiden tai toisten ihmisten kanssa. Mutta sitten Higgsillä hänellä taas on... Higgsillä on esimerkkinä esimerkiksi tällainen Mountain Legacy Project, jossa se seuraa kanadalaisia vuoria
ja niiden restauroimista, ja hänellä on siinä keskiössä niin kuin pitkäaikaisten prosessien ymmärtäminen, ja esimerkiksi vaikka niin kuin monesta eri näkökulmasta miettii niitä, ja millä nimillä niitä vuoristoja ollaan kutsuttu vaikka alkuperäiskansojen toiminnassa, ja siihen liittyy valokuvaus, ja jollain tavalla niiden, kun, ja siellä on tietysti ne vuoristot on muuttunut ilmastonmuutoksen myötä, niin hänen mielestä tämä fokaalinen ennallistaminen liittyy nimenomaan siihen, että miten se ennallistaminen pitää sijoittaa paljon laajempaan kuvioon ja historiaan ja siihen tietoon, mitä on esimerkiksi yhteisöllä ja asukkailla, eikä sitä voi tehdä joidenkin teknologiaeksperttien tai kaupallisten projektien tai erikoistuneiden yritysten kautta, niin sitten tämä on esimerkki hänen mielestä fokaalisesta ennallistamisesta. Ja mun mielestä nämä oli hyvät esimerkit niin kuin Harvein kannalta myös mun mielestä hahmottamaan sitä, mitä se tarkoittaa teknologialla ja mitä se tarkoittaa sille, että meillä on jonkinlainen kauhukuva meneillään, jossa me uskotaan teknologiaan ja sitten uskotaan myös siihen, että toivo on menetetty, että miten nämä johtaa harhaan. Yksi esimerkki, miten Haraway kuvailee tätä Cthulhu-seenia, on, hän käyttää aika usein tällaisia sloganeita, jotka edelleen saattaa olla ironisia, saattaa olla jollain tavalla ehkä vähän kärjistettyjä, mutta hänellä on tällainen make kin, not babies, luodaan yhteyksiä, ei vauvoja. Yhteyksiä voidaan myös, toi kin voidaan ymmärtää myös jonkinlaisena sukulaissuhteena, mutta ei kuitenkaan tarkoita, että ihmiset jotenkin lois fyysistä, biologista sukulaisuutta niin kuin joidenkin eläinten kanssa esimerkiksi, kun hän puhuu niin posthumanistisesta yhteyksistä. Tässä on premissinä se, että Haraway puhuu siitä, että väestön kasvu on kestämätöntä kuudennessa sukupuuttoaallossa, ja että erityisesti ihmisten ja tuotantoeläinten väestön kasvu on ongelma, ja nimenomaan kun hän puhuu väestönkasvusta, niin hän pyrkii puhumaan silleen yleisesti kaikesta elävistä olennoista, jota on liikaa, tai joitain tiettyjä lajeja on jollain tavalla liikaa, mutta sitten niin, että hän erityisesti kiinnittää huomiota tähän ihmisiin ja ruuaksi kasvatettuihin eläimiin, miten aivan käsittämättömän paljon liikaa täällä maapallossa on yli resurssien, mutta sitten tietysti väestönkasvusta keskusteleminen joskus tällaisissa asioissa voi tuoda vähän ekofasistisia vipoja, mä käsittelen sitä seuraavaksi, mutta sitten tähän hän esittää ratkaisuksi, että meidän pitäisi muodostaa posthumanistisia lajien välisiä suhteita. Eli sen sijaan, että me tehdään lisää ihmisvauvoja, niin sen sijaan meidän pitäisi etsiä yhteyksiä maailmasta ja ehkä luoda jonkinlaista vaihtoehtoista ymmärrystä elämästä, perheestä ja henkilökohtaisesta. Ja hän esimerkiksi kertoo, että mitä jos vaikka kolmella ihmisellä olisi yksi ihmislapsi ja kymmeniä muita yhteyksiä, esimerkiksi pakolaisiin, vaikka pakolaiskoira esimerkiksi on esimerkki siitä, että meidän pitäisi luoda yhteyksiä sen perusteella, mihin niitä yhteyksiä tarvitaan ja kenestä pitää huolta, eikä välttämättä pelkästään ihmisten välillä, vaan meidän pitäisi jollain tavalla täysin muuttaa perhettä ja henkilökohtaista, mikä on aina mitä feministit on halunneet, että aina jotenkin se, että henkilökohtainen on poliittista, oli feminismin jossain kohtaa, en muista kenen sanoma, mutta jollain tavalla hän tosi radikaalisti pyrkii vaikuttamaan siihen, mitä on elämä, millainen on perhe esimerkiksi, tai millainen on meidän niin kuin naruleikkimäinen string figure -verkosto, jossa me eletään ja jossa me koetaan tätä maailmaa ja eletään nimenomaan yhdessä. Ja sitten tässä on keskeistä nimenomaan huolenpito ja huolenpito pakolaisista ja niistä, joista ei huolehdita. Ja tämä on jonkinlainen esimerkki siitä, että toivo ei ole menetetty, vaan nimenomaan sillä, että me ajatellaan ja kuvitellaan uusia asioita, niin me voitaisiin muuttaa paradigmaa siitä, millainen maailma on, millainen meidän ekokriisi on. Ja tämä olisi jonkinlainen vaihtoehtoinen tarina sille, että se ei pohjaisi antroposeenin kauhukuville siitä, että ihminen on kaiken syypää ja että ihmiselle ei jollain tavalla olisi ehkä oikeutta olla täällä.
että ihmisellä on edelleen oikeus olla täällä ja kaikki mitkä on ja myös niin kuin uudet ihmiset on tervetulleita ja tärkeitä, vaikka tämä näin rajusti sanoakin, että ei tehdä vauvoja. Sitten musta on kiinnostavaa, että onko tässä ekofasistisia piirteitä, koska tämä puhuu väestön kasvusta, puhuu siitä, että ihmisiä on esimerkiksi liikaa ja silloin ekofasistisia taustoja historiasta. Ja mitä ekofasismilla tarkoitan, niin että se on sellaista ympäristöpolitiikkaa, joka vetoaa johonkin nationaaliseen tai etniseen ryhmän ylivertaisuuteen. Ja tästä on Suomen ympäristöhistoriassa esimerkiksi Linkola, joka on puhunut näistä samoista asioista siitä, että ihmisiä on liikaa ja että miten joku sitten ansaitsee kuolla sen takia, että ihmisiä on liikaa. Ja sehän on niinku pelottavaa, että jos me nähdään niinku posthumanistisesta maailmasta, niin voidaanko me sitten ajatella, että Harave samalla tavalla ajattelee, että meitä on liikaa, niin sitten se on se ja sama, että kuoleeksi ihmisiä vai eläimiä, ja jotenkin, että joidenkin pitää täältä lähteä, niin se ei ole mun mielestä, mitä Harave ajattelee, vaan nimenomaan se huolenpito on aina kaiken keskiössä, mutta se tulevaisuuden kuvitteleminen on erilaista. Ja, niin, ja sitten mua myös kiinnostaa se, että Harave puuttuu tähän, että ei tehdä vauvoja, niin sehän rajoittaa tietyllä tavalla itsemääräämisoikeutta kehosta ja tulevaisuudesta. Että onko siinä jotain epäfeminististä, koska feminismiin on myös kuulunut seksuaalinen vapautuminen naiselle ja oman kehon ottaminen haltuun, niin onko tässä jotain sellaista niin kuin rajoittamista, niin sitten se on, ehkä myös pitää muistaa, että on ironinen lausahdus tai sellainen poliittinen kärjestetty lausahdus, jossa niin kuin me vaan ehkä kuvitellaan uudenlaista tarinaa, että sen sijaan, että me kuviteltaisiin, että perinteinen elämä on sitä, että on isä, äiti ja kaksi lasta, niin että me sitten voitaisiin kuvitella jonkinlaisia muunlaisia perhetodellisuuksia, ja että se ei tarkoita sitä, että se olisi pakottamista. Mutta sitten mua niinku myös kiinnostaa, että onko se, että puhuu jotenkin posthumanistisesti maailmasta, niin onko se jollain tavalla ihmisen kärsimyksen vähättely, että samalla tavalla se, että vaikka no, työtä tekevä luokka jossain länsimaiden ulkopuolella niin on sorrettu. Ja sitten jos me sanotaan myös, että tuotantoeläimet on sorrettu, niin jollain tavalla, että vähätteleekö se vaikka ihmisen kärsimystä ja että tuleeko siitä niin kuin posthumanismissa ongelmia, että me ei niin kuin mietitä ihmiskeskeisesti, koska jollain tavalla me voidaan ajatella, että ihminen on kuitenkin aina tärkeämpi kuin eläin. Tai perinteisesti ollaan ajateltu, ja sitten asettaako se niin kuin eri ryhmiä eri asemaan, ja että onko posthumanismi jotenkin ehkä ylimielinen tapa suhtautua siihen, että miten, mitä on sorto, ja että väheksyykö jotain toisenlaista sortoa yli toisen, mutta se ei ainakaan niin kuin alun perin ole posthumanismin idea, enkä mä oikeastaan usko, että se on, vaan silleen, niin kuin se ottaa vaan yhtä vakavasti sen, että miten myös vaikka jotkut tietyt eläinryhmät, muutkin kuin ihmiset, niin on jollain tavalla sorrettuja, ja ehkä sitten niitä keskusteluja voidaan käydä niin kuin erikseen, ja se, että mä tuon ne tähän samaan keskusteluun, on jotenkin aika provokatiivista, ja että se ei ole niin kuin tarkoituksenmukaista sorron kannalta. Sitten mulla on tällaisia ideoita siitä, että mitä voisi olla anarkistinen ekofeminismi, eli jonkinlainen uusi tarina siitä, mitä maailma on, mitä se voisi olla. Ja Harve itse myös joskus käyttää anarkistista pohdintaa. Esimerkiksi tässä toisessa diassa on tämä, Harve käytti tuota yhdessä luennossa, esitteli tämän Anarka Aussies, mikä on agility-ryhmä, missä ihmiset ja koirat tekee yhteistyötä. Ihmiset ei määrää koiria, vaan siinä tehdään yhteistyötä, ja sitten se on jollain tavalla anarkistista. Ja sitten tässä on Emma Goldmanin lainaus siitä, että everybody's right to beautiful, radiant things. Ja tämä on sitten tämän agility-ryhmän tällainen logo. Mutta jollain tavalla tässä edelleen, tämä on ikään kuin se pullublogi-esimerkki, että luodaan uudenlaisia yhteyksiä. Ja nämä on tällaisia pieniä esimerkkejä siitä, mitä maailma voisi olla. Mutta ehkä se, että anarkistinen ekofeminismi sanana ei välttämättä ole
kauhean yleinen ja että tässä on aika monta asiaa, jotka kompottuu. Ja aika usein kuulee niin kuin anarkofeminismista ja ekoanarkismista, jotka on niin kuin erillisiä asioita. Mutta musta se on tietyllä tavalla aika, tai anarkismiin kuuluu vallan kyseenalaistaminen, hierarkioiden kyseenalaistaminen. Niin tietysti pelkkään anarkismiin aina tulisi kuulua se, että anarkistit niin kuin vastustaa kaikkea sortoa, epäoikeudenmukaista vallankäyttöä ja mikä voi olla esimerkiksi ihmisen suhde muuhun luontoon tai patriarkaatin suhde, ei miehiin ja niin edespäin. Että nämä on niin kuin jonkinlaisia valtasuhteita, mitä anarkismi kyseenalaistaa, tai ainakin sosiaalinen anarkismi, jos sitä lähtee tutkimaan kaiken sorron vastustamisena. No tässä on esimerkkinä toi, että climate crisis is a racist crisis, siitä miten intersektionaalinen ekologinen kriisi on, miten se ei koske kaikkia samalla tavalla. Se nyt on selkeää ekofeminismia. Ja sitten mun mielestä sen voi yhtä lailla liittää myös siihen, mitä silleen valtio on ja millaiset rakenteet me ollaan totuttu näkemään ja miten ne on vahvasti yhteyksissä valtarakenteisiin. Ja sitten tässä on myös esimerkkinä, tässä on ekofeministinen ilmaus, että smash the patriarchy, not the planet, mikä on myös jollain tavalla patriarchy, joissain feministisissä keskustelussa patriarkaatti on sama kuin valtio. Ja miten patriarkaatti on liittynyt siihen, ketkä on vallassa ja ketkä muodostaa tämän tarinan sellaisena kuin se on. Ja sitten tässä vielä yksi esimerkki on tällainen Ursula Le Guin, jota myös Haraway usein siteeraa. Se on suomennettu Osattomien planeetta. Siinä on yksi esimerkki tällaisesta SF-skifistä, naruleikeistä, spekulatiivisesta feminismistä. Tässä kirjassa on kaksi planeettaa, joista toinen on anarkistinen ja toinen on maapallo, joka on jäänyt kapitalistisiin malleihin. Ja sitten tämä on esimerkki siitä, että mitä voisi olla anarkistinen ekofeminismi, se voisi olla kuvittelu siitä, mitä maailma on. Ja tässä tapauksessa Ursula Le Guin kuvittelee myös anarkismin ongelmia siellä planeetalla, mutta nimenomaan hän pyrkii kuvailemaan sitä, miten meidän maailmakäsitys voisi olla hyvin erilainen. Sitten muita esimerkkejä. No tässä oli tämä Agility-ryhmä, jossa hyödynnettiin anarkistista näkökulmaa siihen, että miten murretaan sitä todellisuutta, millainen se tällä hetkellä on ja miten keskeistä siinä on niin kuin ekofasistinen ja anarkistinen siinä mielessä niin kuin antikapitalistinen, tai anarkismi siinä mielessä, että se on sosiaalista anarkismia ja puuttuu kapitalistisiin rakenteisiin sellaisina kuin ne on. Ja sitten tässä muutamia esimerkkejä. Haravein kompostointi on usein saanut joitain. Monet on sitä käyttänyt lukoissaan esimerkiksi, että kompostoidaan rikkaat, kompostoidaan patriarkaatti, ja siinä jotenkin tässä kiinnitetään taas huomiota siihen kaikkeen siihen kerrostumiin, mitä meidän maailma voisi olla ja miten se pitäisi muodostaa uudelleen. Ja miten kaikki ei pitäisi aloittaa alusta, koska kompostointi ei ole alusta aloittamista, vaan se on jonkinlaista täysin uuden luomista siitä kaikesta, mitä meillä on. Ja sitten tässä on yksi esimerkki, on One Fight, mikä oli jossain vaiheessa enemmänkin pinnalla anarkismissa, siitä, miten eläinoikeudet, feminismi, valtion vastaisuus on kaikki samaa kamppailua, kaikessa ollaan samaa fasismia, kaikessa ollaan samaa sortoa vastaan. Ja jollain tavalla ehkä tämä anarkistinen ekofeminismi voisi yhdistää tämän ja myös eläinoikeuksien ja feminismin, tai eläinoikeuksien ja naisten sorron lisäksi tässä voisi olla myös niin kuin ilmastonmuutos ja se, miten ihminen sortaa maailmaa ympärillä olevilta ja myös itseisarvollisesti ympäristöä sellaisena kuin se on. Ja sitten tässä on vielä yksi tällainen esimerkki Haravailta, mitä hän niin kuin puhuu siitä, että on tällaista lonkerollista ajattelua, missä että jollain tavalla me tehtäisiin politiikkaa silleen, että me noustaisiin ulkopuolelle tai siirryttäisiin välillä ulkopuolelle ihmiskeskeisyydestä. Ja tässä on tällaisia lonkerollisia tyyppejä tai
jotka vastustaa, tai no joo, Octopi Wall Street, ne jollain tavalla valtaa Wall Streetin, ja niillä on tuolla tollaisia kylttejä siitä, että selkärangat muodostavat 97% eläindiversiteetistä. Ja joo, tämä nyt on Harvein oma siitä, että mitä voisi olla tämä ainakin antikapitalistinen ekofeminismi. Ehkä siihen myös liittyy jonkinlainen huumori ja asioiden kuvitteleminen. Ja sitten viimeisenä tässä nyt on tämä mun lempparilause Harveilta. Composting is so hot. Ja sitten muutamat lähteet. Mut joo, tällainen esitelmä. Ja sitten voidaan seuraavaksi ottaa kysymyksiä. Ja myös sellaisia, mulla ei välttämättä ole mitenkään kaikkia vastauksia tai sellaisia, että ei tarvitse kohdistaa mulle, vaan voidaan myös yhdessä keskustella. Kiitos. Sitten voi nostaa kättä ylös, jos tulee mieleen jotain kommentoitavaa, kysyttävää, sanottavaa. Mä ehkä voin, joo, ellei sieltä tule jotain. Ja niin, ja siellä voi myös siellä striimillä kysyä. Mutta jos ei tule, niin sit mä en väkisin pidä teitä, vaan kannustan teitä sille keskustelemaan matkalla kotiin tai ystävien kanssa, koska musta tuntuu, että se on ehkä kivoin tapa käsitellä näitä aiheita. Ja tämä on kieltämättä vähän outoa kamaa monella tavalla. Ei näytä tulevaa. Olisiko tämä ollut tämä presentaatio jossain? No mä voin laittaa sen sinne Facebookiin. Joo. Tai A-ryhmän kautta laittaa Facebookiin. Voidaan tehdä niin. Tää voisi vielä laittaa näkyvyydessä aina uudemmasta kompostista. Mä haluaisin lukea nyt sen jälkeen, kun kompostin näkökulmia. Aivan. Tässä. Jotain kiinnostavaa, että se puhuu siitä, että maailma, että sekä nykyisyys ja menneet ja tulevat muuttuu. Ja ehkä nimenomaan näiden tarinoiden, tieteen ja taiteen kautta. Ja että sillä on väliä, miten me nähdään historia ja mennyt. Ja miten se vaikuttaa siihen, keitä me ollaan. Ja millä tavalla me tehdään näitä yhteyksiä tässä maailmassa. Ja sitten musta olisi hauskaa, jos käytettäisiin enemmän sellaista slogani esimerkiksi, kun et kompostoidaan hallitus. Tietoa, että opettiinko hän näitä asioita myös niin kuin yliopistolla ollessaan siellä professorina, vai miten tämä nivoutuu tähän hänen muuhun tutkimustyöhönsä ja uransa? Joo, hän on edelleen professori ja edelleen aktiivinen just siellä Santa Cruzin yliopistolla. Ja just YouTubesta vaikka löytyy luentoja. Ja on ihan niin kuin akateemisella uralla filosofialla. Ja mitäs muuta sä kysyit? Ei tosiaan, mutta tämä on siis, mä ajattelin, että hän olisi ollut, siis että ei ole emeritus, vaan hän olisi edelleen. Eiku niin, totta, niin emeritus tarkoittaa, että se on niin kuin mennyt. Niin totta. Mä löysin toistaan Wikipediasta, eli on se sitten ehkä varmaan. En mä ole ihan sata varma, mutta siis kyllä se on ainakin tuolla 2017 ollut vielä. Professori, voihan se olla, että se on nyt jo sitten eläköity. Tuli tuossa äsken tästä mieleen, että ne metodit oli vähän niin kuin erilaiset kuin yleensä käytettyä, niin saiko kuitenkin niin kuin julkaistua niitä? Joo, sai ja, tai saa edelleenkin. Ja ehkä se ei ole kaikessa feminismissa aina hyväksytty, tai jollain tavalla eihän kaikki tietenkään Haraveista tykkää, tai joidenkin mielestä nimenomaan niillä tiedettä pitää tehdä sellaisilla, tai myös feminismiä pitää tehdä sellaisilla metodeilla, mitkä on niinku varteen otettavia, että onko sitten Harave jotenkin, kun se on päättänyt tehdä tällaista spekulatiivista ja vähän outoa filosofiaa, niin onko se sitten, että se ei ole tarpeeksi varteen otettavaa, ja onko se sitten, että se ei
se ei ole hyväksi esimerkiksi feminismille tai eläinoikeuksille, kun se ei niin kuin, puutu vaikka tiettyyn niin kuin, siihen tieteelliseen maailmankuvaan, mikä meillä on. Mutta jostain syystä hänellä on käynyt hyvät sekä ja hän on päässyt tekemään tällaisia juttuja yliopistolla. Ja ehkä just se, että sillä on se biologiatausta ja se, että se on, oliko se nyt biologian tohtori, niin sitten se on varmaan niin kuin, meillä on kuitenkin tällainen akateeminen maailma, missä me luotetaan niihin, jotka on tieteellisesti luotettavan näköisiä. Mutta sitten ehkä tämä pyrkii kyseenalaistaa jotakin sitä, että miten myös tiede kertoo tarinaa. Onko tuo hypoikäätös jotenkin vaikuttanut sinun omaan ihmiskäsitykseen? Ei ole. Mun mielestä se on vähän vaikea se kyborgi. Käsite, ja mulla on siinä paljon silleen pohdittavaa. Se jotenkin, ehkä jotenkin se, että ihminen keho ei rajaudu vaan siihen, mitä on keho, ja sitten teknologia on jollain tavalla myös muutakin kuin sellaista koneistoa. Mun on aika vaikea hahmottaa sitä, että miten mä olisin kyborgi. Ja se on musta aika vaikea essee myös siinä mielessä. Mulla on ehkä enemmän vaikuttanut se Making Not Babies, jotenkin sellainen posthumaani yhteyksien ymmärtäminen. Se on jotenkin herättänyt ajattelemaan enemmän sitä, että miten olla maailmassa ja mitä voisi olla feministinen tulevaisuus. Jos mä laitan streamin. Tallenteen katki, niin voi kysyä sitten off-recordista.